kaunis ilma. Tässä videossa mä näytän teille mun setupin, gaming room niin sanotusti, missä mä pelailen ja striimailen aina. Eikä mun mielestä mennä niinku suoraan vaan niinku video. Alright. Tää on niinku yläkerta, tuolla on alakerta. Täällä se kaikki tapahtuu. Ui ui! Okei, siis te voitte olla vaan ihan hiljaa kommenttikentässä noista mun piuhoista. Noista piuhoista ei tarvitse kukaan valittaa. Ei siis silleen mitään väliä käytännössä. Mut joo. Tässä videossa meillä on katsoa läpi, että mitä kaikkea mut löytyy täältä. Minkälaista settiä. Tässä on kaksi konetta. Kumpi on kumpi? Streami PC, pelikone. Tässä on mun itse sänky. Siis te ette tiedäkään, kuin W-yöunet täällä tulee. Siis okei, mulla on pakko ehti niinku kertoa, että niinku tää, mä ostin tän jostakin mikä paskakauppa sinne olikaan. Mut toi on aika W, kattokaa. Oh my days. Siis tää on oikeesti, tää on ihan banger. Tiedät sä, jos sä katsot vaikka puhelinta selaat sängyssä, sä oot vaan laittaa tuota tänne pään, niin tää on ihan törkeä niinku. Hyvä. Okei, älkää ignore tätä sotkuu, mä oon just vaihtanut tätä huonejärjestyksen, kun mä kuvaan tätä. Tai en huonejärjestystä, vaan mulla on vaihtu huone. Mun huone oli ennen. Okei, ennen kuin me lähdetään, pidetään teitä pienessä jännityksessä. Aika kuuma. Pidetään pienessä jännityksessä. Tämä vielä näyttää teille mun vanha huone. Tää on niinku ihan törkeän pieni. Tää on mun toinen huone. Niin täällä oli ennen mun huone. Mut nyt se on niinku siirtynyt tänne. Ja nyt lähdetään käymään läpi, että mitä kaikkea mut niinku löytyy tästä setupista. Okei. Okay. Voitais lähteä niinku ihan ekana vaikka näytöstä. Mulla on tämmönen Legionin näyttö, 360 Hz näyttö. Makso joku 500. Oli aika kallis. Tuolla vieläkin se pahvilaatikko tuolla alhaalla. Okei, okay, en mä voi enempää näyttää. Mulla on tommi facecaminä. Tämmönen Logitech joku paskakamera. Molemmissa on, mulla on niinku kaksi liveä aina samaan aikaan päällä Twitchissä ja TikTokissa. Niin tää tulee niinku molemmille. Sama webcam on kyseessä molemmat. Tuo oli joku 170 kappale. Ja sitten mulla löytyy pöytämikkinä Blue Yeti. Oliko tää joku Procaster tai joku tommonen? Joku tommonen. Sitten mulla löytyy näppäimistönä mulla löytyy Apex Pro Mini. Siis voin sanoa, että tää on ihan sairaan hyvä. Tää on ihan törkeä hyvä, kun tää on tää mini-näppäimistö. Siis tää vei niin vähän tilaa, niin tää on niinku ihan perkeleen hyvä. Voin sanoa, että mun... Oi. Saakeli. Niin tää on niinku mun mielestä rehellisesti paras näppäimys, mikä mulla on ollut. Ja mä veikkaan, että ei tuu oikeesti tulemaan parempaa. Ja näin poispäin. Sitten mulla löytyy hiirenä päähiiri. Logitech G Pro Virelle Superlight. Tää on se kakkosversio, eli se uusin versio. Tää on todella hyvä ollut kyllä rehellisesti. Kevyt onko mikään. Sitten tässä mun toisessa, eli striimikoneessa, on tää ykkösversio Logitech G Pro Virelle Superlightista. Ja tässä on tosiaan mun... Tää mun piti arpoa. Te muistatte varmaan, kun mä arvoin tän näppäimistön, mutta se voittaja halusi mieluummin rahana tosta summan. Ja se kävi mulle todellakin, että se otti mieluummin rahana sen, koska mun ei tarvinnut säätää postienkaan. Plus mä astin striim PC, niin nyt mulla on tohonkin näppäimistö. Jos ihmettelet, että miksi se on vielä mulla tuo näppäimistö, niin se poika halusi rahana sen voittaja. Okei. Seuraavaksi mun pääkoneelta toinen näyttönä on, onko tää joku 24-tuumainen tai 24,5-tuumainen 60-hertsinen Benguu-näyttö. On ollut todella hyvä, mä tykkään tosi paljon tosta näytöstä. Toi niinku jotenkin näyttää todella hyvää väriseltä nuo kaikki jutut, mitä on. Ja sitten tääkin oli muuten tää päänäyttö, 360-hertsinen ja se on 24,5-tuumainen. Ja näin poispäin. Ja mulla löytyy hiirimattona Glorious. Tää on se joku isoin matto, tää on niinku koko pöydän matto. Ja totta kai kun mä pelaan, niin mulla löytyy pelisliivi. Jos haluatte ostaa pelisliivejä, niin kirjoitatte vaan nettiin Visu Shop. Niin sieltä löytyy Visu X Arska pelisliivejä, kannatte ostaa, on hyödyllinen. En pysty pelaamaan aina ilman tommosta, koska toi on vaan niin vitun hyödyllinen ja hyvä. Mutta mitäsköhän muutama on jättänyt sanomatta? Eikö mennä? Juu, mulla on kuulokkeena on nää Logitech G Pro X. Olis nää Likespeed? Nää oli joku Likespeed, nää on ne ykköset. Tää on nää niinku langattomat. On ollut todella jees. Okei! Mulla ei ole ledejä päällä tällä hetkellä koneessa, muissa kuin rameissa. Koska
koneoptimoijat, niin ottaa aina pois ja värittää noi ledit. Mutta tosiaan, tässä koneessa, tää on mun pääkone. Ja tässä osina on, tää emolevy on ihan sairas. Tää emolevy on Z790 Apexi emolevy, maksoi joku 900. Sitten mulla on tossa näytönohjaimella, mä toimin 4070 Ti. Ja prosessori i9, 14900KF. Ja mä en muista tuon tuuletinta, mutta toi on joku aika bängeri. Mutta mitäkään muuta. Koppaakaan mä en muista mikä tää oli. Ja rameena mulla toimii Corsairin 7200 MHz DDR5, 32 GB ramia. No ylikellotettu johonkin 8000 MHz. Ja sit on erikseen rameille jäähy. Mä en rehellisesti edes tiiä, siis mä en tiedä nyt kun mä koen tää videoa, niin mä en edes tiedä mitä mä tässä enää sanoo. On tosi tehomylly, kyllä. 5 000 makso toi kone. Et on tohon niinku spendattu rahaa. Sit tässä on mun striimi PC. Tämä ostin myöskin tosi ihan vasta. Eli tästä tulee kaikki striimi. Ja tässä on osina 2060 ja AMD. Okei, siis mä voin mennä suoraan katoa. Mä voin näyttää teille suoraan täältä tehtävien hallinnasta. Tuolta suorituskyky. Suorittimena toimii AMD Ryzen 5600X. Muisti 16 GB. Ja levy joku tommonen. Ja näytön ohjaan 2060. Mä voin tosiaan näyttää teille vielä pääkoneelta noi spekst, jos haluatte nähdä täältä Task Managerista. Katsotaas tuolta. CPU-prosessori i9. Memori 32 GB. Nyt ne on tällä hetkellä 7800 MHz näköjään. Diski on joku Kingston, joku tommonen. Aikamoinen. Ja GPU 4070 Ti. Naps! Ja viimeisenä on pelituoli. Siis pelituolilla tapahtuu kaikki. Mä istun aina tossa pelituolilla. Se pitää olla hyvä. Tästä pieni tämmönen hieno, kun se pyörii hienosti. Creator Arska! Come on! Mut joo, mä en oikeesti tiedä rehellisesti enää, mitä mun pitäisi enää näyttää tästä etuvista. Tää oli aika simppeli, mut on tässä kiva tehdä töitä. Voi sanoa, että on kiva livetellä ja pelata, kun on oikeesti kunnon setit. Millä työstää? Kone on tosi hyvä, striimikone on tarpeeksi hyvä pyörittääks striimiä. Oi että. Voin sanoa, että on tällä hetkellä unelmien setuppi meikällä, mitä mulla on niinku koskaan ollut. Ja alkaa olla niin vimpan päälle paskaa vittu, että huhhuh. Ja vielä tän unohin sanoa, niin mulla on Elgato joku tämmönen capture-rekordi juttu, että tää pöllii niinku kuvan tuolta pääkoneelta ja tiesi tänne striimikoneeseen. Ja näin poispäin. Mutta mun mielestä tää video alkaa olla kyllä rehellisesti paketissa. Mä oon alkanut taas päivittää tosi aktiivisesti niinku videoon YouTubeen ja Fortista. Ja mä voin keksiä joku päivä jotain muutakin. Että niinku, pistäkää kanava tilaukseen, jos te satuttele uusia, ja pistäkää like tälle videolle, jos te tykkäsitte. Niin mä koitan tehdä joka vuosi aina uuden setupin esittelyvideon, koska jengi haluu tietää, mitä kaikki on päivittynyt ja näin poispäin. Mutta nyt oli tän 2024 vuoden setup, eli tää on niinku päivitetty versio mun setupista. On tullut paljon uutta. Jos haluatte käydä katsoa mun vanha setupin esittelyvideo, niin kirjoita vaan tonne YouTube-hakuun Arska Setup. Siellä on 2 setupin esittelyvideoa, niin voitte käydä katsoa, minkälaista päivitystä on tullut. Että on tässä aikamoista päivitystä tullut ja näin poispäin. Ja kaikille Fortti-pelaajille haluan sanoa, että jos te olette osallistunut Patemas arvontaa, niin kirjoittakaa tuo kommenttikenttä ihan mitä vaan, niin te olette osallistunut Patemas arvontaa. Ja muistakaa ohjeet oli, että sun tarvii pelkästään tilaa mun YouTube-kanava ja pistää koodi Arskaa 2 A:lla loppuun, iten sopii. Muuten valitettavasti sä et voi voittaa sitä. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa. Se on mun puolesta. Vittu meni kamera paskaksi. Eikö ohjaa ei mennytkään.